Ei viittejan kanssa. Dani osti puhelimen osamaksulla. No mitä vittu sä olet, että chatti on täynnä tommosia vittu rännit kärpäsiä. No mä ajattelin, niinku... Jos Dani, sä oot ostanut jotain osamaksulla, ensin jäbä 15, mä tiedän miten 15-vuotias ostaa osamaksulla, ellei se osta äiskän tiedoilla. Sen takia Sale on niin hädissään. Mä en tiedä, niinku... Tässä huomataan, niinku... tää on yksi tämmönen kulttuurillinen ilmiö. Dani on jostain järkyttynä vihanen. Ei vittu teidän kanssa. Dani on jostain järkyttynä vihanen. Ei ole mitään syytä oikeasti olla järkyttynä vihanen tosta. Ja Lily, täällä hyvänä ystävänä, en mä tiedä hyvänä ystävänä, Lily täällä hyvänä ystävänä haluaa pitää puolia, mutta Lily ei myöskään tiedä, että mitä on pielessä. Lily ei myöskään tiedä, mitä on pielessä, mutta se supporttaa silti. Tämä on merkittävä kulttuurillinen tapahtuma, aina kun tätä tapahtuu. Teidän kaveri paasaa jostain, että olette silleen, okei, eli me ollaan nyt vihaisia. Vaikka on mitään syytä olla vihainen, mutta sitten ollaan vihaisia kuitenkin. Ja sitten tämä on yleispätevä vastaus. Jep, chatissa oli paljon redditä. Dani osti puhelimen osamaksulla. No mitä vittu sä olet, että chatti on täynnä tommosia vittu kärpäsiä. Siis Dani on 15 ja sai Voltin kautta kuolema osamaksulla. Nyt kehuskelee, sillä eihän sillä luottotiedot 15 vuotta. Mitä tapahtuu, jos ei pysty maksamaan tuota? Kuunnelkaa. Mä teen nyt kyselyn. Ja jos te mä laitan siihen, että ketkä niin kun on postannut ton. Se puhuu paskaa, alaikäiset eivät postaa. Se on käyttänyt mamin tietoja. Ai ai ai. Sen takia se on Salle oikeasti huolissa. Mitäs äiskä saa tietää? Lily yrittää miettiä, että niin kuin, mitä tässä nyt itse asiassa olikaan meneillään. Lily ei ole vielä päässyt jutun juoneen. No niin, mä hyppään omaan liveen. Jep, indeed. Joo, aloitan vaan. Moikka. Vittu, miten mä pääsen? Ai kun tosta. Moikka. No niin. Moikka. Lily oli sille liian vaikea, että meikä lähtee pois. Ei vittu, te olette tehneet tänne postauksen. Jep. Äiti suuttuu. Kuka myöntää? Kuka myöntää? Äiti nyt meni yli, ihan... nyt meni liian yli. Nyt meni äiti nyt suuttuu. Meni oikeesti yli. Oikeesti, nyt meni yli. Äiti saa tietää. Okei, mene pois. Äiti saa tietää. Pois, jos sä oot tehnyt sen. Mitä vittua? Onko teidän pakko tehdä jotain tällaisia vitun tyhmiä postauksia? Tyhmiä postauksia. Pitäisikö tehdä jotain muuta yli? Minä. Okei, mä estän kaikki, jotka laittaa minä. Täällä on 100 ihmisiä joku. No joo, totta. Ai. Mulla meni motivaatio. Menkää Lilyn liveen. Mä showttaan. Menkää Lilyn liveen. Mä en jaksa enää tehdä näitä livejä. Äiskä saa tietää. Äiskä suuttuu mulle. Ai että, toi oli niinku tää. Mä en ajatellut, että mä saisin tästä näin paljon hupia irti. Olipahan hauskaa. Herranen aika, äiti suuttuu. Vittu, mitä te kehtaatte? Kerroitte äitille, että mä sain pyysin Enoa hakee mulle sixpackin siideriä. Ai hyvänä aika. Wow, okei. No niin. Kiara Julia Teppo Expose. Exposataan Kiara tai jotain.